Hei, mun nimi on Henna Haapala ja tällä videolla mä ohjaan sulle Donna Edenin päivittäisen energiarutiinin. Se vie vaan ihan pienen hetken päivästä, joten seuraavaa mukanani aletaan tekemään. Ensimmäinen harjoitus on nimeltään 4 naputusta ja siinä me naputellaan 4 pistettä meidän keholla. Ensimmäinen piste on tässä poskipäillä. Noin. Ja samalla kun sä naputat, niin muista keskittyä sun hengitykseen. Mieluiten hengittäisit nenän kautta sisään ja suun kautta ulos. Toinen piste on tässä solisluilla. Solisluitten päässä ja niiden alapuolella. Ja seuraava piste on tämä kateenkorvan piste rintakehän keskellä. Sä osut siihen varmasti, kun sä laitat käden nyrkkiin ja naputtelet. Okei, ja viimeinen piste on tässä kylkiluiden päällä molemmilla sivuilla. Se on pernaneurolymfaattinen piste. Ja naputellaan sitäkin. Noin. Seuraavaksi me tehdään ristikkäiskuvion vahvistamista ja sitä me voidaan tehdä parilla eri tavalla. Ensimmäinen on nimeltään ristiinveto hartialta. Eli laita siinä käsi vastakkaisen puolen hartialle ja vedä jonkunlaista painetta käyttäen toiselle puolelle sun kehoa tällä tavalla. Noin. Tää tuntuu tosi mukavalta ja jos sulla on kaveri, niin sä voit pyytää sitä tekemään tuon saman sun selkäpuolelle. Ja toinen tapa, jolla me vahvistetaan sitä ristikkäiskuviota on ristiin marssiminen. Eli yksinkertaisesti kosketetaan kädellä vastakkaisen puolen polvea. Ihan rauhallisesti sä voit tehdä tämmöistä liikettä. Tässäkin voisi keskittyä hengitykseen niin, että hengittäisit nenän kautta sisään ja suun kautta ulos. Tätä sä voisit tehdä sellaisen minuutin verran. Okei, siinä oli ristiin marssiminen. Ja seuraavaksi tehdään Wayne Cook-asento, joka on tosi hyvä tyynnyttämään ja selkeyttämään ajatuksia. Eli laita kädet suoraan eteen, laita toinen käsi toisen käden päälle, kiepsauta kämmenet vastakkain ja käännä ne kädet tähän rintakehälle. Sitten laitat jalat ristiin, eli toinen jalka menee toisen jalan päälle, näin. Ja tässä asennossa hengitä 3 tai 4 kertaa nenän kautta sisään ja suun kautta ulos. No ja sitten voit vapauttaa kädet ja tehdään samaa toiselle puolelle. Eli nyt laita kädet taas suoraan eteen ja se käsi, joka äsken oli alapuolella, menee nyt toisen käden päälle. Eli laitetaan toinen käsi toisen käden päälle, kämmenet vastatusta ja taas käännetään ne kädet tähän rintakehälle. Ja sama juttu jalkojen kanssa, eli se, joka oli äsken takana, menee nyt eteen. Ja tässä asennossa taas hengitetään se 3-4 kertaa. Nenän kautta sisään, suun kautta ulos. Noin, ja viimeinen silaus tälle harjoitukselle on se, että sä laitat sormenpäät yhteen niin, että tulee tämmöinen kolmio. Laita peukalot kulmakarvojen väliin ja sä voit ihan vähän painaakin niillä peukaloilla ja työntää ylöspäin. Ja tässä asennossa hengitä taas se 3 kertaa nenän kautta sisään ja suun kautta ulos.
Ja kun olet sen tehnyt, niin voit kääntää vielä sormenpäät tähän otsaan vasten ja vähän painaa ja vetää molemmille puolille tästä otsalta näin. Tehdään vähän sinne tilaa. Seuraava harjoitus on nimeltään kruunutsakran avaaminen ja siinä me jatketaan just siitä, mihin me jäätiin tuossa Wayne Cook-harjoituksessa. Eli laitetaan sormet tähän otsalle, painetaan vähän ja vedetään sivuille. Eli tehdään tilaa tähän otsalle. Sitten jatketaan pitkin tätä päätä ylöspäin, eli mennään hiusrajalle, sormet painetaan vähän sinne ja vedetään. Ja jatketaan koko matka päätä pitkin niin, että sä menet tuonne päälaelle, painat ja vedät. Noin. Mennään tänne niskaan asti. Sieltäkin sä voit painaa ja vähän vetää sivuille. Näin. Niin kauan, kunnes sä pääset tänne harteille. Ja siinä sä voit myös vähän painaa ja sitten lopulta vetää tästä ja vapauttaa ne kädet. Sitten tehdään harjoitus nimeltä taivaan ja maan yhdistäminen. Eli siinä tuo kädet tähän reisille. Hengitä rauhallisesti. Ja seuraavalla sisäänhengityksellä tuo kädet täältä sivukautta ylös ja uloshengityksellä tuo ne tähän rintakehälle. Seuraavalla sisäänhengityksellä vie kädet molempiin suuntiin kohti taivasta ja maata näin. Ja kun sä pääset tähän ääriasentoon, niin pidätä hengitystä ja venytä niin paljon kuin pystyt ja tuntuu mukavalta. Ja uloshengityksellä vapauta ne kädet ja tuo tähän rintakehän keskelle. Sitten tehdään sama toiselle puolelle. Eli sisäänhengityksellä viiään ne kädet kohti taivasta ja maata. Ja sä voit samalla työntää kämmenillä kohti sitä taivasta ja maata. Ja pidätä hengitystä ja venytä. Ja vapauta hengitys ja tuo tähän keskelle. Tehdään toinen puoli vielä. Eli venytys ja pidätetään hengitystä. Ja vapautetaan hengitys ja kädet tuon tähän keskelle. Ja vielä yksi kerta toiselle puolelle. Eli vien kädet kohti taivasta ja maata. Venytetään, pidätetään hengitystä. Ja vapautetaan. Ja nyt tässä viimeisellä kerralla niin sä voit kumartua tänne eteenpäin ihan rennosti. Hengittele pari kertaa täällä alhaalla. Sun ei tarvi yrittää tavoitella maata, mutta jos ne sormet menee kohti maata, niin sä voit antaa niiden pudota sitä kohti. Pari kertaa hengittele täällä. Ja sitten rauhallisesti alat nousemaan samalla piirtäen vaakasuunnassa olevaa kahdeksikkoa. Tuut ylös asti näin. Piirretään tonne aivan niin ylös, kun ylletään kahdeksikkoa. Ja sieltä sä voit tuoda kädet tähän reisille sivuille. Ja sitten tehdään vetoketjun sulkeminen niminen harjoitus. Eli aloitetaan tästä, tuon kädet tähän eteen. Suljetaan se kuvitteellinen vetoketju. Jatketaan ihan tänne ylös asti ja tuon kädet täältä sivukautta alas. Eli sä voit ottaa tähän hengityksen mukaan, eli sisäänhengityksellä vie ne kädet tätä etukautta ylös ja sitten uloshengityksellä alas. Ja tehdään vielä, eli sisäänhengityksellä vie ne tuonne ylös ja sitten alas. Noin, nyt me ollaan suljettu meidän edessä oleva kuvitteellinen vetoketju ja tehdään samaa tänne taakse, eli aloitetaan täältä häntäluulta ja niin hyvin kuin pystyt, niin sä voit sulkea se vetoketju. Eli aloitat häntäluulta ja tuot aina tänne ylähuuleen asti sun käden. Eli seuraat vaan sitä sun selkärankaa näin, kunnes pääset tänne ylähuuleen asti. Sä voit tehdä sen 2-3 kertaa. Noin, nyt on suljettu vetoketjut ja on viimeisen harjoituksen aika, jonka nimi on kytkentä. Eli siinä sä tuot toisen käden keskisormen napaan ja toisen käden keskisormen tähän kulmakarvojen väliin. Ja siinä hengittelet. Sä voit painaa vähän niitä sormia ja nostaa ihan pikkasen. Ja sitten hengittelet tässä semmoisen 3 kertaa nenän kautta sisään ja suun kautta ulos. Hyvä. Sä voit olla tässä pitempäänkin, mutta se 3 hengitys on hyvä sellainen minimimäärä. Kiitos, kun seurasit mun mukana. Tässä oli Donna Edenin päivittäinen energiarutiini. Mukavaa päivää sulle.